No niin, oikein hyvää huomenta sitten vaan kaikille minunkin puolesta täältä Uudenmaan T-toimistosta. Olen täällä työkyky, meidän työkykykoordinaattori Eeva Åkerbergin kanssa, ja, ja tänään on aiheena nyt sitten työolosuhteiden järjestelytuki. Ja siitä voisi sanoa lyhykäisesti näin tämmöisen sloganin, että se on tuki työnantajalle ja se on apu työntekijälle. Nyt saadaan vastauksia sitten tällaisiin kysymyksiin, että voiko sitä tukea saada kuntakokeilun asiakkaalle, ja kenelle tämä oikein maksetaan? Voiko sitä käyttää normaaleihin työvälinehankintoihin? Ja mitäs sitten palkkatuki tämän ö, työolosuhteiden järjestelytuen kanssa? No, nyt ihan ensinnäkin se, että milloin olisi hirveän hyvä ö, muistaa tämä tuki, niin aina kun työnantajan kanssa ollaan keskustelemassa, hän on rekrytoimassa uutta työntekijää, jolla on jokin diagnosoitu vikavamma tai sairaus, joka vaikuttaa alentavasti työkykyyn. Ja nimenomaisesti työkyky niissä tehtävissä, johon työnantaja sitten ehkä voisi hakea tätä tukea. Ja toinen on sitten tämä kohta, kun työnantajalla on palveluksessaan siellä joku henkilö talossa jo valmiina siis, jonka työkykyä, työoloja, työssä selviämistä jotenkin selvitellään. Et, et mietitään, että millä toimenpiteillä se työntekijä selviäisi paremmin töistään. Ja sen sanon, että kannattaa niin kuin aina ohjata työnantajaakin kyselemään lisää TE-toimistosta tästä tuesta. Eli, eli se, että mitä enemmän tätä kerrotaan, pyydetään selvittelemään niin, niin tota sen parempi, koska sitten se taas nopeuttaa, jos on jo etukäteen minunkin kanssa jutellut tästä tuesta, niin se nopeuttaa sen tuen käsittelyä. Ja sitten jää niin kuin tämmöiset ehkä turhat hakemukset pois ja tämmöiset turhat odotukset, kun asioita on selvitelty. Ja asioista tiedetään vähän enemmän jo etukäteen. No lähdetään ihan tällaisiin yleisiin huomioihin tästä tuesta, että mitä kaikkea pitäisi tietää. ja Tässä tulee nyt aika paljon kaikenlaista ehtoa. Mutta älkää huoliko. Minä ja esimerkiksi Sokerberg Neeva nyt ollaan niitä, jotka sitten tietää ja pystyy auttamaan. Mutta lähdetään ihan siitä ensimmäisestä, että tämä on harkinnanvarainen tuki sille työnantajalle, ja kun työnantajalle sitä maksellaan, niin se on tämmöinen verollinen. Ja tätä voidaan käyttää myös kuntakokeilussa olevien asiakkaiden tarpeeseen, eli tähän käy Kuka tahansa tämmöinen diagnoosin omaava henkilö, oli hän TE-toimiston asiakas, kuntakokeilun asiakas, sille ei ole niin kuin väliä tämän tuen harkinnan suhteen. Ja tätä tukea voidaan käyttää yhdessä palkkatuen kanssa, eli se voi olla ihan hyvä porkkana joskus työnantajalle, jos hänellä on siellä jo palkkatukipäätös odottamassa tai tehtynä, niin sitten voi ihan hyvin selvitellä myöskin sitä, että jos se on diagnoosin perusteella tehty tietyn, ää, tietynlaiseksi se palkkatukipäätös, niin silloin voi sitten tosiaan ää, hyvin muistaa, että ahaa, oli työolosuhteiden järjestelytuki, että voisikohan tätäkin vielä saada siihen palkkatuen päälle. Ja TE-toimisto tosiaan nyt sitten tekee, ei kuntakokeilut näitä, päätöksiä tällä hetkellä. Ja nimenomaisesti tämän tekee aina päätöksen se TE-toimisto, jonka toimialueella tätä työtä tehdään. Eli tässä on ihan tarkat rajat sitten määritelty tällaiselle asialle. Ja näillä näkymin tämä tuki, työolosuhteiden järjestelytuki säilyy lainsäädännössä, vaikka TE-toimistot nyt sitten loppuu ja 25 alkaen tämä sitten olisi kuntien toimintaa. No perusedellytyksiä nyt sitten tietysti on tässä, eli kun tämähän perustuu niin kuin kaikki tekeminen TE-toimistoissa lakiin, asetuksiin, ja sitten noudatetaan työ- ja elinkeinoministeriön tämmöistä soveltamisohjetta näille laille ja asetuksille, niin tämä on sitten määritelty näin, että tämä tuki edellyttää aina voimassa olevaa tai työsuhdetta. Eli jos ei ole työsuhdetta, jompaa kumpaa näistä on esimerkiksi palkattomassa työharjoittelussa, niin silloin tätä ei voi käyttää. Et toi edellytetään tässä aina. Se on perusedellytys numero yksi. Perusedellytys numero kaksi. Tämä nyt kuulostaa hirveän byrokraattiselta, mutta tämä on aina tosiaan tämä tuki sidoksissa, se rekrytoitavaan henkilön lääkärin diagnosoimaan vikaa, vammaa tai sairauteen. Eli jos siellä on sellainen tilanne, että työntekijällä on itsellään sellainen tuntuma, tuntuma, että kyllä minulla jotakin on, ja kyllä se varmaan tässä ja tuossa haittaa, kun mä tätä työtä teen, niin se ei riitä, vaan nimenomaisesti siitä tarvitaan aina mustaa valkoisella ja lääkärin diagnosoimana tämä, tämä, tämä mikä, mikä tämä esimerkiksi vamma on, joka vaikuttaa. Sitten on ihan hyvä tietää tuo, että yrittäjän omasta vammasta tai sairaudesta johtuviin hankintoihin tai ylipäätänsä tarpeisiin tätä tukea ei valitettavasti voi käyttää. Eli tämä on tarkoitettu nimenomaisesti tilanteisiin työnantajalle, jolla on palkkakustannuksia. No, mitäs toimia tämmöisellä tuella sitten voitaisiin avustaa? Siinä oli paljon ehtoja, niin mihin, mihin sitä tukea sitten voi käyttää? No erilaisiin hankintoihin ja nimenomaisesti sen diagnoosin omaavan tarpeeseen, jotta hänen olisi helpompi ö, toimia siellä työtehtävissä. Ja sitä tukee myöskin tämä toinen tukimuoto tässä, eli tuella toinen työntekijä voi auttaa sitä diagnoosin omaavaa ja nimenomaisesti työtehtävissä. Eli tässäkin oli kaksi käyttötarkoitusta, hankinnat ja toisen antama tuki työtehtävissä. Että ei olisi sitten näin helppoa, niin pitää vielä joitakin asioita huomioida tämän tuen saantiedellytyksistä, ja tässä on nyt sitten nämä kirjattu, eli työnantajillahan on monenlaisia velvollisuuksia hoitaa asiat kuntoon, esimerkiksi työturvallisuus huomioiden. Ja tätä tukea ei valitettavasti voi käyttää ihan normaaleihin työvälineisiin, ergonomia huomioiden esimerkiksi. Eli ne on asioita, jotka työnantajan tietysti tulee kuulua tai hankkia työntekijälleen. Eli ne kuuluu työnantajan ihan normaaleihin hankintoihin, mutta sitten kun tarvitaan siihen diagnoosin omaavan tarpeeseen jotakin enemmän, kalliimpaa, jotakin räätälöidympää, niin silloin voidaan lähteä keskustelemaan nimenomaisesti tästä työolosuhteiden järjestelytuesta. Eli toi toteamus, että ei ole tarkoitettu tavanomaisiin hankintoihin, esimerkiksi työpisteen rakentamiseen, niin se on hyvä muistaa tästä tuesta. No sitten tämä henkilökohtaisen avustajan tarve, niin valitettavasti tällä tuella ei myöskään sitä voida tukea, koska kunnan tulee lain mukaan järjestää työpaikallekin henkilökohtainen avustaja. Eli kun puhutaan toisen antamasta tuesta, niin tuen antajan tulee olla työnantajan palkkalistoilla, sen saman työnantajan palkkalistoilla, jossa tämä diagnoosin omaava työskentelee. Ja ö, aika usein tämä tuen antaja on sitten esimerkiksi esihenkilö tai sitten lähi lähikollega. Mutta tosiaan tällaiseen tarpe tarpeeseen, että joku esimerkiksi auttaisi työhön tulossa, työstä lähdössä, ö, työmatkalla ja niin edelleen, niin tämä työolosuhteiden järjestelytuki ei ole tuki siihen. No sitten on semmoinen kysymys, että kun tässä nyt oli kaksi käyttökohdetta tälle rahalle, eli nämä hankinnat ja toisen antama tuki työtehtävissä, niin tässä on hyvä tämmöinen kombo rakentaa, että jos on kummankin tarve, jotta siellä työssä paremmin selviäisi, niin tässä voidaan yhdistää nämä kumpikin. Eli tehdä niitä hankintoja, jotka auttaa siinä työssä selviämisessä ja sitten myöskin antaa sen toisen henkilön tukea niissä työtehtävissä. No, tässä kohtaa on myöskin hyvä varmaan katsoa sen, että se, että anteeksi, minkä suuruinen tämä tuki on ja kuinka pitkään sitä maksetaan ja voiko sitä saada useamman kerran, eli onko siinä jonkinlaisia tällaisia jäähyjä tai jotain muuta, jonka, takia, jonka jälkeen sitä voisi sitten kysellä, pyytää anoa uudelleen. No lähdetään nyt ihan ensinnäkin siitä, että tuen suuruus näihin hankintoihin ja, ja hankintoja on esimerkiksi remontit, niin on maksimissaan 4000 euroa. Ja sitten jos puhutaan siitä toisen henkilön antamasta tuesta työtehtävissä, niin se on maksimissaan 400 euroa kuukaudessa, enintään 20 tuntia ja enintään 18 kuukauden ajan. Ja tämä on hyvä tietää, että tämä tuki on tosiaan sitten kertaluonteinen. Eli että se ei ole mitään jäähyjä eikä muuta, että tämän saman työnantajan, saman työntekijän, samaan diagnoosiin sen voi saada vain kerran. Siis sekä hankintoihin ja muutostöihin, että sitten tuon toisen henkilön antamaan tukea työtehtävissä. Ja lisäksi tähän kuuluu sitten tuen oma vastuu. Eli kaikissa näissä tapauksissa, että on kyseessä uusi rekrytointi, eli työnantaja sitten tarvitsee sinne jotakin yksilöidympää hankintaa, niin hänellä ei ole mitään oma vastuuta, vaan silloin TE-toimisto voi myöntää tätä tukea huomioiden tietysti tuossa hankinnassa tuo 4000 maksimiraja. Mutta siinä tapauksessa, että työnantajalla on siellä jo henkilö työssä, jonka työolosuhteita vaikka mukautetaan, niin silloin hänelle määritellään TE-toimistosta oma vastuu tähän tukeen. Ja oma vastuu riippuu ihan siitä, että Minkälainen se työnantajan taloudellinen asema on? Ja tämä perustuu tämä harkinta tähän taloudellisen aseman vaikutukseen niin meidän työ- ja elinkeinoministeriön lakien soveltamisohjeeseen. Ja siellä sanotaan tällä tavalla, että jos työnantajalle aiheutuisi muutostöistä työnantajan taloudellinen asema huomioiden niin suuret kustannukset, että ne vaarantaisivat henkilön työhön pääsyn tai työssä pysymisen, työnantajalle voidaan korvata näitä kustannuksia työolosuhteiden järjestelytukena. Ja se, että mistä nyt sitten katsellaan sitä työnantajan taloudellista asemaa, niin me käydään täällä sitten läpi työnantajan kirjanpitotietoja, eli tilinpäätös, tulos ja tase, josta arvioidaan näitä asioita. Ja sanotaan näin, että jos kyseessä on vaikka todella suomalainen suuryritys tai ylipäätänsä suuryritys, vaikka ABB, niin ei me lähdetä mitään tulosta ja tasetta silloin kyselemään, vaan kyllähän siinä niin kuin tämmöinen niin sanottu normaali maalaisjärki, se meille sitten sanoo, että ihan pienissä hankinnoissa työnantaja ei varmasti kaadu siihen hankintaan. Mutta erittäin merkityksellistä nämä taloudellisen aseman arvioinnit on, kun on kyseessä kolmannen sektorin toimijat, järjestöt, yhdistykset, kenties säätiötkin joissakin tapauksissa, ja sitten mikroyritykset ja mahdollisesti myös pk-yritykset. Eli kyllähän siellä pyritään sitten aina katsomaan, että tosiaan työnantaja ei sitten kompastu näihin kustannuksiin, että tullaan siellä vastaan. Ja kun tämä tuki tosiaan on harkinnanvarainen, niin ei ole antaa mitään sellaista ö, listausta, että tämän ja tämän verran esimerkiksi tällä ja tällä liikevaihdolla ja tämmöisillä kustannuksilla hankinnasta, niin voitaisiin maksaa tukea, vaan todellakin se on aina tapauskohtainen. No Sitten on varmaan ihan hyvä vähän katsoa sitä, että minkälaisia tapauksia täällä meillä on ollut, millaisiin on myönnetty tukea. Ja tässä on ihan muutama, täällä on tällaisia räätälöityjä työautoja ja huomatkaa nimenomaisesti Ö, ei työautoja, vaan työistuimia. Eli huomatkaa erityisesti tuo räätälöity ja erikoisvalmisteinen työpöytä ja yksilöllisesti räätälöity työtuoli. Ja jossakin tapauksessa on myöskin hankittu esimerkiksi päähiiri. Eli tässä tulee heti tämä kun oli tämä työnantajan vastuu tehdä ihan normaalit esimerkiksi työvälinehankinnat, työkalustehankinnat, mutta sitten kun ne on hankittu ja sinne tarvitaan vielä jotakin muuta, jota ei saa suoraan sieltä kaupan hyllyltä, niin silloin tämä työolosuhteiden järjestelytuki voi tulla kyseeseen. No, noissa ulkoisissa ö, olosuhteissa on tehty esimerkiksi Sovien avausjärjestelmiä pyörätuolilla kulkeville henkilöille, jotta on sitten helpompaa yhdellä painikkeella avata ovet. On rakennettu pyörätuoliramppeja ja invahissiä. Ja sitten ö, pistin muutaman esimerkin tästä toisen antamasta tuesta näissä työtehtävissä. Tästäkään ei voi antaa mitään tyhjentävää listausta, mutta mut tässä on nyt vain pari esimerkkiä, mitä, mitä, esimerkiksi on ollut. Niin toinen työntekijä ä, tekee esimerkiksi laskutehtävät diagnoosin omaavan puolesta. Eli ä, on ollut henkilö, jolla on CP-vamma ja hän ä, varastossa työskennellessään todella hyvin toimii ja osaa tehdä pystyy tekemään asiat siellä, mutta sitten tulee ongelmia laskutehtävien kanssa. Ja silloin toinen työntekijä tekee nämä laskutehtävät tämän diagnoosin omaavan puolesta. Ja myöskin on ollut sitten palvelualalla henkilöitä, joissa toinen työntekijä pitää huolta siitä, että fokus pysyy tekemisessä osaa siirtyä sujuvasti tehtävästä toiseen ja nimenomaisesti niin, että ne tehtävät tulevat tehtyä. Mutta nämäkin on tietysti aina yksilöllisiä, että mistä ihminen se diagnoosin omaava voisi hyötyä, mistä minkälaisesta avusta. No mä huomaan, että tuossa meinasi jäädä yksi kalvo välistä. Eli ö, näitä diagnooseja sitten mä myöskin laitoin tähän, että minkälaisia diagnooseja on ollut, kun on myönnetty tukea tai ylipäätänsä kun on haettu tukea. Ja tämähän ei ole mikään esimerkkilistaus siitä, että näillä nyt sit automaattisesti saa tukea, vaan tämähän on jälleen hyvin, hyvin tällainen niin kuin yksilöllinen asia. Ja aina yksilöllisesti katsotaan täällä tuen hakuprosessissa näitä asioita, mutta täällä on ollut noita vakavia silmäsairauksia, on MS-tautia, CP-vammaa mainitsinkin tuossa, on kuulon ongelmia, ADHD-kirjo on myöskin yksi tällainen, joka näkyy selvästi näissä hauissa, ja esimerkiksi silloin on käytetty nimenomaisesti sitä toisen antamaa tukea työtehtävissä. Pielenterveyden ongelmat, haasteet, niin on tietysti yksi suuri kansan tauti, voiko näin nyt sitten sanoa, ja, ja kyllä tämmöinenkin voi tulla sitten kyseeseen diagnoosina, kun mietitään tätä tukea. Ja tällaisia henkilöitä meillä on muutama ollutkin, ja, ja heillä sitten on ollut omalaisensa diagnoosia, siellä on myöskin sitten näissä tapauksissa selvitty sillä, että on käytetty toisen antamaa tukea niissä työtehtävissä. Valoallergia oli aika, aika tuota noin, mielenkiintoinen. Siinä oli henkilö, joka työskentelee toimistossa ja tällaiset auringon valolta suojaavat kalvot sitten laitettiin toimiston ikkunoihin, jotta hän pystyy siellä työskentelemään. Ja halvaus on esimerkiksi ollut yhdellä henkilöllä, jolle sitten tukea haetaan. Eli, eli monenlaisia diagnooseja voi olla taustalla. No sitten siitä, että miten työnantajalle voi kertoa tästä tuesta, että miten sitä haetaan, miten sitä voidaan, voi, voi saada. Niin tämä on sähköinen haku. Ja siellä on tämmöinen kaksiportainen hakemus, että työnantaja hakee ensin tukea, ja mikäli hän saa siitä tukihakemusta myönteisen päätöksen, niin sen jälkeen hän hakeaa, hakee, sitä tukea maksuun. Ja kaikkein helpoin tapa on varmastikin tällä hetkellä mennä tuolta suomi.fi-sivuston kautta hakusanalla työolosuhteiden järjestelytuki, ja sieltä pääsee sitten tälle työnantajan asiointialueelle, jossa hän vahvoin tunnistuksin pääsee etenemään ja täyttämään tätä hakemusta. Mä tuossa jo alun perin sanoin, että tämä että tää tekeminen täällä TE-toimistossahan perustuu lakeihin, asetuksiin. Ja, ja tässä me nyt on laittanut nämä tärkeimmät lait, jotka sitten kuuluu nimenomaisesti tähän työolosuhteiden järjestelytukeen. Eli siellä on tuo ITYPL, eli laki julkisista työvoima- ja elinkeinopalveluista ja sitä täydentävä valtioneuvoston asetus. Ja tietysti sitten raamit tälle meidän harkinnalle, tuen harkinnalle antaa työ- ja elinkeinoministeriön ohje tämän lain ja asetuksen soveltamisesta. Ja läheisesti minun mielestä tähän myöskin liittyy tähän työolosuhteiden järjestelytukeen, sen harkintaan, yhdenvertaisuuslaki ja työturvallisuuslaki. On muitakin lakeja, mutta nämä ovat varmaan niin kuin ne pääasialliset, mitä tässä sitten käytetään, kun tätä tukea harkitaan. Mutta me oltaisiin nyt sitten lopussa tässä esityksessä ja Olisiko kysymyksiä ja onko sitten niin että te lopetatte tähän tämän nauhoituksen vai vieläkö jatkatte? Lopetellaanko nauhoitus ja aletaan. Mä pistän tästä samantien nyt. Kiitos Joo. teille hyvästä esityksestä. Mä laitan täällä tota nauhoituksen pois. No niin.